EK12. Päijälä. Neljä, 3, 2, 1, aja. Oikein loiva 100. Vasenko alussa yli pidä. Vasenko ja kolmio on 8. Oikein nopea 2 osaa asfalttia. Viis, nyppy 2. Vasen loiva, 100. Nyppy 5, vasen M yli sisältä ja oikein eri yli sumppu. Ja vasen eri. Ja oikein K kirraa. Nyppy vasen M, 2 oikein eri. Oikein eri. 6, vasen nopee. Vasen nopee. Ja. Oikein helppo yli. 3, vasen eri yli. 120. Huomio, nyppy vasenlaita 3, risteys oikein nopee. Viis, vasen helppo pidä. Oikein M yli 2. 4, vasen K pitkä, lopussa yli sisältä. On vähän kovaa nuotti. 100. Oikein loiva 6. Oikein helppo 7. Vasen helppo ylös. Onko tää nyt? Tää on oikein helppo. Ja vasen helppo ylös. 9. Jarru nyppy vähän vasemmalta. 5. Lyhyt oikein helppo. 100. Oikein täys yli. 9. Jarru nyppy oikein laita 3. Lyhyt vasen M. Tuolla vasta. Joo. Ja oikein täys 100. Vasen K ja oikein eri. Ja vasen loiva. 5. Oikein täys yli. Ja sitten huomio se pöytähyppy oikein loiva. Yli 8. Ja lyhyt oikein pidä yli 2. Vasen M. 6, vasen M lopussa yli. 120. Oikein helppo ahne. Ja vasen loiva. Nyt on se yleisö paikka. 5. Oikein K yli sumppu. Ja vasen eri. Tässä on paljon terävä tää nystä. Ja oikein loiva yli keskeltä. Jatkuu oikein helppo. Ja vasen helppo yli keskeltä 5. Nyppy vaselta 3 oikein helppo. 5. Vasen M yli sisältä. Nyppy 100. Oikein helppo. 7. Huomio oikein eri yli pidä. Ja vasen nopee. Oikein eri yli. Vittu. Ei mitään. No, nyppy 3. Vasen täys yli. 6. Vasen helppo ja oikein loiva. 7. Oikein täys yli. Ja lyhyt vasen helppo. Ja oikein eri lopussa yli. Kolmio. 120 suoraksi. Vasen eri. 120. Oikein eri. Sumppu. 130. Vasen helppo. Jatkuu vasen M yli. Vasen M yli. Nyppy 3. Oikein helppo. 100. Vasen helppo yli 2. Sisältä. 130. Lyhyt oikein helppo ahne ja vasen loiva. Ja oikein helppo kirraa eri. Oikein helppo kirraa eri. 5. Nyppy 3. Oikein loiva.
5. Oikee loiva 8. Lyhyt oikee eri pidä. Lyhyt vasen M. Lyhyt oikee eri pidä. Lyhyt vasen M. 5. Oikee loiva yli. 150. Nyppy 8. Vasen helppo yli. Tämäkö? 5. Vasen eri. Tuolta vasta. Vasen eri. 4. Vasen eri. Ja 4. Vasen eri sumppu. Pidä. Oikee loiva. 8. Oikee eri. Lopussa yli. 5. Vasen eri pidä. Ja oikee nopea älä. Tää on vasen eri. Joo, täällä vasen eri pidä. Oikee nopea älä. On paha virhe. Nyppy 5. Oikee vasen loiva. 6. Jarru nyppy 4. Vasen M. 4 vasen M. Ja 3 oikee M. Ja vasen eri. Alussa yli. 3 oikee K yli sisältä. 5 vasen nopee. 5. Vasen helppo. 7. Maali. Oikee helppo. Oikee helppo. Joo. Oli vittu läpi.